Ilmakitarasoittoja, maailman rauha, pystyy kauniilla tavalla ilmakitarasoittoa MM-kisoissa Oulussa. Idea kilpailu syntyi tuossa 90-luvun puolivälissä ja kisat koko ajan kasvaa ja on voimissa. Oikeastaan semmoinen pienimuotoinen Amerikka täällä Perämeren rannikolla. Tänne on tultu kauempaakin töihin ja täällä on ollut laivoja, ulkomaalaisia ihmisiä ja täällä on oltu suvaitsevaisia, kun on totuttu niihin ulkomaalaisiin. Ja jotenkin semmoinen niin kuin kansainvälinen meininki on ollut jo. Ja sitä ollaan oltu ylpeitä. Oikeastaan päätyy, mitä mä itse koen, on niin kuin keksiminen, keksiä juttuja. Että se on ehkä mun vahvuuteni. Mä 90-luvun alussa opiskelin videoalaa Oulussa ja sitten musiikkivideota ei näytetty missään. Ei ollut telekkarissa musaohjelmia oikein. Ja perustettiin musiikkivideofestivaalit Ouluun. Että mä olin opiskelukavereiden kanssa, mä olin sinne niin kuin vetämässä sitä hommaa. Ja sitten meillä oli katutapahtuma, kävelykatu Rotuaarilla Oulussa. Ja sitten mietin, että mitä sinne keksittäisiin. Ja siitä sitten tuli jotakin kautta mieleen mulle, että ilmakitaran soiton maailmanmestaruuskisat Oulun kävelykadulla. Että nehän ne täytyy järjestää. Ja sehän tuntui hieman pähkähullulta se idea, mutta että kyllä sitten mä kehittelin semmoista, että siinä olisi rauhanen aate mukana, että jos kaikki maailman ihmiset soittaisivat ilmakitaraa, niin ei olisi sotia. Kansalaiset, meidän börjare, ladies and gentlemen, tervetuloa, welcome. Nämä on nyt arviolta 14 ilmakitaran soiton MM-kilpailut ja nyt on kerrankin vihdoinkin kilpailu on ilmainen ja ilmakitara on vapaa. Oikeastaan itse kaikkein ylpein on siitä, kun silloin ennen ensimmäistä kisaa, niin kirjoitin käsikirjoituksen sille, että miten se, niin se kilpailu niin etenee ja mitä siinä tapahtuu. Niin se, jotenkin se, että se käsikirjoitus on toiminut ja tuomareiden pisteytysperiaatteet on säilynyt samoina, niin jotenkin siitä on kauhean niin ylpeä, että silloin on ollut niin ehkä terävimmillään, kun se on kestänyt niin hyvin aikaa. Juha, olet tuomarina täällä niin alusta lähtien. Tämä on 14 kertaa nyt. Eikö vaan? 14 kertaa. Joo, mä äsken tuossa spiikalle kanssa mietin, että joo, 14. Vuoden päästä se 15 vuotta. Joo, niin joo. Siis joka vuosi on tullut lisää noita maita jotka... Joo, kansainvälinen verkosto on laajentunut. Niin, joka järjestää omat karsinnat. Oikeastaan se lähti jo käsistä silloin eka vuonna, että muistan, että BBC-tyypit haastatteli mua ja sitten mä annoin jonkun lausunnon sitä kisasta ja Peking Newsista tuli, kaveri lähetti leikkiä, joka asui Kiinassa, että no niin, että sua haastatellaan Peking Newsissa, että no nyt tämä homma taitaa toimia, että järjestetäänpä toisinkin kerran nämä kilpailut sitten ja yli 20 maassa ympäri maailmaa järjestetään ilmakitaran omat maanmestaruuskisat niillä samoilla säännöillä ja sitten sieltä voittaja pääsee sitten edustamaan maataan Ouluun. Että Oulu on niinku, Oulu tunnetaan maailmalla nykyään maailman ilmakitara pääkaupunkina. Ne kokevat jotenkin tosi mahtavaksi ne kaiken maailman australialaiset ja amerikkalaiset sun muut. Japanistakin on tullut kisailijoita, niin kokevat mahtavaksi sen, että tämä on jossakin nyt kaukana pohjoisessa tämä paikka. Että tämä on joku maailman ääri, missä se ollaan niinku lähempänä sitä Air Nestä, eli ilmavuutta, mitä siinä on.